veli, poikani, louskaa! Parahin markkinaväki, rakkaat turkulaiset, kristityt, Herra, meidän Jumala, on katsonut armeliaa kuoleen. Itkä ja kylmä talvi on takana. Kevään raikkaat käteen on herättäneet huonon kukkaloissa. Ilja nousee vastaan. On jälleen suvi ja on markkinat. Itämerellä puhaltavat lauhat ja ne tuovat aukaisten maiden kauppalaivoja. Pienen kaupungin, ratamaa, tavaraa, arvoa. Turkulaiset, te kaikki, tänä armon tuonna, markkinoita saapuu läsnäolollaan kunnioittamaan uudan tärkeä vieras. Vieras, jonka laiva on jo laskenut ankkurinsa Turun linnan edustalle. Se tuli se hieno laiva. Vieras on uusi valtion hoitaja. Ai uusi valtion hoitaja? Kuka se Simonen sit on? Valtion hoitaja on nimeltään Svante Nilsson. Svante Nilsson! Joka seuraa virassaan edesmennyttä valtion hoitajaa Sten Sturea. Jumala olkoon hänen sielulleen armollinen. Turun linnan vouti Hanu-poika on luovuttanut linnan Svante Nilssonille. Ja tuota pikaa vielä tänään uusi valtionhoitaja saapuu tänne torille. Turkulaiset, ottakaa hänet hyvin vastaan. Vannokaa hänelle uskollisuutta ja kuuliaisuutta, sillä hän on Turun läänin uusi herra ja päällikkö, kaikki valtiaan Jumalan armosta. Markkinaväki, rukoilkaa pyhää neitsyt Mariaa, siunaamaan Turun markkinat. Terve Maria, arvoitettu, Herra kanssa, siunattu sinä naisten joukossa, ja siunattu on kohtusi hedelmä, Jeesus. Aamen! Aamen! Siunattua markkina-aikaa, Herran rauha kaikkien teidän kanssanne. Pormestari Andersson. Parahinen markkinakansa. Täten julistettakoon näille markkinoille markkinarauha. Tämän julistuksen myötä tehtäköön kaikille kaupunkilaisille ja tänne kauempaakin tulleelle kansalle tiettäväksi, että näillä markkinoilla
noudatettakoon yleistä lakia ja asetusta sekä hyvää markkinatapaa. Sen vuoksi älköön kukaan toisen omaisuuteen tai henkilöön vilpillisesti tai väkivalloin kajotko. Julistettakoon markkinoille myös naisrauha, joka kaikkia naisia koskee. Olivatpa he sitten naidut, lesket tai neitsyöt. Sitä, joka tämän rauhan rikkoo, tai markkinoita jollain väärin teolla tai sopimattomalla käytöksellä häiritsee, tullaan raskauttavien asian haarain vallitessa ankarasti rankaisemaan kaikella lain ja säädösten voimalla. Lopuksi toivotettakoon kaikille kaupungin asukkaille ja tänne kauempaakin saapuneelle väelle riemullista markkina-aikaa! Jaho! Hyviä kauppoja! Jaho! Ja menestystä Jumalassa! Sanoisiks et humalassa? Kyllä me ainakin aiotaan olla humalassa. Täten minä siis julistan armon vuoden 1504 markkinat avatuiksi. Eli eiköhän me nyt hyvä markkinaväki päällä tanssata ja laulaa. Markkinaväki Eikä tarvitse kuin lukea sen.